ainakin meidän työyhteisön naisten mielestä tällä hetkellä Suomen ylivoimaisesti kuumin äijä. Olen huomannut, mutta en tajua sitä, koska mun mielestä tämä on erittäin perusjätkä. Niin, siinä riman taistelee vähän ehkä alapuolella. Niin. Mutta esimerkiksi Thea Khalifalle, kun sanoo sanan Sebu, niin sehän rupeaa hyppiin vouhtia. Se tekee ihan itse seko aivan täysin. Ja mä sitten kokeilin, että tuolla toimituksessa sanoi sanan Juuso. No. Niin suurin osa naistahan lähti yhden. Ei, ja mä kokeilin taas Jukka-sanaa, se aiheutti taas semmoista pakokauhua niinku ikkunasta ulos, ja mun kuitenkin työskennellä kuudennessa kerroksessa, joten se on aika vaarallinen nimi lausua tuolla. No, en tiedä, täytyy kokeilla jotain muuta nimeä. Ja meidän Elinahan pääs The Child Leapin jätkien kanssa pipo-ostoksille. Pitäis kokeilla vaikka Pekkaa tai... Pois! Ja sitten kuulet samat englanninkielestä ja
Thank you.